Ajelin tossa yksi aamu taas työnantajan palvelukseen ja nyt tuli vastaan komeita, raskaan kaluston ajoneuvoja. Tää eka varmaankin tulossa Nesteen jalostamolta. Sitten yksi HSL:n, ainakin päällisin puolin ehjä bussi. Mutta tämä on siistein. Tosimiesten ajoneuvo, siisti ja uljas. Tukkirekka. Tiedättekö mistä päin tämä on tulossa? Tuskin kuorman sisältö on sentään Etelä-Suomesta hankittu. Yksi vaihtoehto on, että kuorma on tullut Vuosaaren satamasta, eli hankittu ulkomailta. Vai onko kenties Itä-Suomesta, sielläkin sitä metsää riittää. Ja hei, kiitos kun katsoit. Kommentoi, jos tiedät enemmän kuin minä.